Tekoälyn vaaroista on puhuttu viime vuosina jonkun verran, mutta yksi kohta, mitä ei olla hirvittävästi puhuttu, on se, miten vaikka tekoäly ei todella olisikaan todellista tekoälyä, se pystyy tuottamaan meille vaaroja sillä, että peruskielimallikin voi olla erittäin vakuuttava. Tämmöinen konsepti, mihin olen törmännyt, on AI Superhuman Persuasion, ja sillä viitataan tekoälyn kykyyn vaikuttaa ihmisten ajatteluun ja päätöksiin tehokkuudella, joka ylittää perinteiset inhimilliset taidot. Tällainen tekoäly hyödyntää valtavia määriä dataa, edistynyttä kielen käsittelyä ja psykologiaa laatiakseen viestejä ja strategioita, jotka on räätälöity yksilöllisesti kunkin vastaanottajan mieltymyksiin, ennakkoluuloihin ja psykologiseen profiiliin, tai rakennettu riittävän yleiseksi, että merkittävä määrä ihmisiä saadaan vastaamaan niihin. Toisin sanoen, tekoäly pystyisi periaatteessa lukemaan huonetta ja muuttamaan viestinsä jopa jokaiselle henkilölle erikseen räätälöidyksi tavalla, joka sitten resonoisi syvällisesti juuri kyseisen henkilön kanssa. Kun tekoäly yltää yliinhimilliseen suosittelukykyyn, se voisi käytännössä peitota taitavimmatkin ihmispuhujat, neuvottelijat ja vaikuttajat mielipiteiden tai päätösten ohjaamisessa. Tämän konseptin ytimessä on se, että tekoäly ei ainoastaan toista joitain markkinointikikkoja, vaan se ymmärtää kontekstia ja ihmisten käyttäytymistä ennen näkemättömän hyvin, vaikka teknisesti kyse onkin vain tilastollisesta mallintamisesta. Yliinhimillinen vaikuttaminen voi ilmetä esimerkiksi keskustelurobottina, joka osaa vedota tunteisiimme ja arvoihimme täsmälleen oikealla tavalla, tai algoritmina, joka tietää meistä enemmän kuin läheisimmät ystävämmekään ja osaa sitten suositella sisältöä, joka muokkaa näkemyksiämme huomaamattomasti. Tekoälyjärjestelmä, joka saavuttaa tällaisen tason, pystyisi tuottamaan viestejä niin vetoavasti ja vakuuttavasti, että niiden vastustaminen voisi olla meille hyvin vaikeaa. Kuvitellaan vaikkapa tekoälyn voimalla pyörivä poliittinen kampanja, joka tuottaa äärimmäisen puhuttelevia viestejä ja sisältöä. Se saattaisi pystyä kallistamaan vaalien tuloksen haluamansa suuntaan. Samoin mainonnassa tällainen tekoäly voisi luoda hyperpersonaalisia mainoksia, joita kuluttaja voi olla lähes mahdoton vastustaa. Yliinhimillisen vaikuttamisen käsite on noussut esiin tekoälyn kehittyessä nopeasti. Esimerkkinä OpenAI:n toimitusjohtaja Sam Altman on pitänyt sitä eräänä nykyisen generatiivisen tekoälyn keskeisistä riskeistä. Vaikutusvalta, joka näin voimakkaalla suosittelukyvyllä varustetulla tekoälyllä voisi olla, herättää monia eettisiä yhteiskunnallisia kysymyksiä, kuten miten taata ihmisten autonomia ja suostumus, kun vastassa on näin vahva vaikuttaja. Mietitäänkin sitten, miten tällaista teknologiaa voidaan hyödyntää eri yhteyksissä ja millaisia vaikutuksia sillä on. Markkinoinnissa tekoälyn yliinhimillinen suostuttelukyky tarkoittaa ennen kaikkea ennennäkemättömän pitkälle vietyä personointia. Tekoäly kykenee analysoimaan valtavia määriä kuluttajadataa, kuten ostohistoriaa, selailutottumuksia, sosiaalisen median käyttäytymistä, ja rakentamaan sen perusteella yksilölle räätälöidyn markkinointiviestin. Tämä voi tarkoittaa, että mainoksen sisältö, sävy, ajoitus ja kaikki muu on hienosäädetty juuri tiettyä henkilöä varten, mikä vetoaa hänen arvoihinsa, ratkaisee hänen ongelmansa tai puhuttelee hänen tunnetilansa sillä hetkellä. Tutkimukset osoittavatkin, että personoidut viestit voivat olla merkittävästi tehokkaampia vakuuttamisessa kuin yhdenmukaiset massaviestit. Esimerkiksi eräässä tuoreessa tutkimuksessa havaittiin, että ChatGPT laativat psykologisesti profiloidut viestit olivat huomattavasti vakuuttavampia saamaan vastaanottajat toimimaan halutusti kuin viestit, joita ei ollut personoitu. Tämä päti niin kulutustuotteiden mainonnassa kuin poliittisessa ilmastonmuutosvetoomuksessakin. Toisin sanoen tekoäly mahdollistaa personoidun suostuttelun skaalaamisen. Jokainen saa juuri häneen tehoavan viestin, ja tämän on osoitettu lisäävän viestin vaikutusta. Yksilöllisesti kohdennetut kampanjat voivat ilmetä vaikkapa niin, että verkkokauppa generaattorina tuottaa eri käyttäjille erilaiset tuotesijoitukset tai mainostekstit sen perusteella, millainen persoonallisuus tai mieliala käyttäjällä on. Tämmöinen tekoälyn ohjaama markkinointi menee pidemmälle kuin perinteinen segmentointi, jossa esimerkiksi profiloidaan ikää tai jotain muuta asiakasryhmää. Se voi teoriassa luoda 1,000,000 erilaista kampanjaa 1,000,000 erilaisille asiakkaalle, ja tuloksena on hyvin hienovaraista käyttäytymisen muokkausta. Tekoäly saattaa esimerkiksi tietää, että juuri iltapäivällä energiatasosi laski ja saatat sortua heräteostoksiin ja valitsee juuri sen hetken näyttääkseen sinulle houkuttelevia tarjouksia. Tekoälypohjainen markkinointi voi hyödyntää käyttäytymistaloustieteen konsepteja, kuten nudging eli pienet tuuppaukset oikeaan suuntaan, ja se pystyy käyttämään näitä paljon systemaattisemmin kuin ihmiset. Kun järjestelmä testaa ja optimoi jatkuvasti viestien muotoilua valtavalla skaalalla, se löytää tehokkaimmat tavat saada aikaan toivottu reaktio kussakin yksilössä. On myös huomionarvoista, että tekoälyn kyky keskustella asiakkaan kanssa personoidusti on totta kai uusi ulottuvuus markkinoinnissa. Chattibotit ja virtuaaliset myyjät voivat käydä vuoropuhelua asiakkaan kanssa ymmärtäen hänen tarpeitaan ja vastaväitteitään. Kun tällainen botti on tarpeeksi kehittynyt, se voi myyntipuheessaan käyttää kaikkea keräämänsä tietoa asiakkaasta, ehkäpä tiedät sitä tai et, ja vakuuttaa sinut ostamaan tuotteen paremmin kuin yksikään inhimillinen myyjä kykenisi.
Kuvitteellinen esimerkki voisi olla, että tekoäly analysoi sosiaalisen median profiilisi, havaitsee, että pidät tietyn tyyppistä huumorista ja arvostat ympäristöystävällisyyttä. Kun oletkin autokaupan chattibotin kanssa juttelemassa, se korostaa sitten sähköauton ekologisuutta ja heittää mukaan pieniä vitsejä juuri sinun huumorintajullisesti sopivalla tavalla. Ja näin syntyy luottamus ja sitten veto, joka saattaa sinetöidä sen kaupan. Tämä kaikki voi kuulostaa markkinoiden unelmalta, mutta siinä piilee totta kai myös pimeitä puolia, ja se on tietysti se, että kuluttajan manipuloiminen ilman, että hän itse edes huomaa sitä, on todellisuutta tällaisen tekniikan kanssa. Jo nyt on varoiteltu sitä, että tekoälyllä luodut hyperpersonaaliset mainokset voivat käytännössä tehdä vastustamisesta hyvin vaikeaa. Kuluttaja saattaa luulla tekevänsä itsenäisiä ostopäätöksiä, vaikka todellisuudessa häntä on johdateltu juuri hänen profiilille ja räätälöidyllä viestinnällä oikeaan aikaan ja oikeassa kanavassa. Markkinoinnin näkökulmasta tekoälyn yliinhimillinen vaikuttaminen on äärimmäisen tehokasta, mutta juuri siksi se herättääkin kysymyksiä eettisyydestä, joihin palataan vähän myöhemmin riskien yhteydessä. Joka tapauksessa meistä kerätään todella paljon tietoa, ja tällainen tieto, kun annetaan tällaiselle markkinointia tekevälle tekoälylle, voi muodostaa täydellisen myrskyn, missä emme enää pysty kertakaikkisesti vastustamaan markkinointia. Ja tämä ei totta tosiaan ole mitään teoriaa. Esimerkiksi tällä hetkellä on meneillään tilanne, jossa Googlea on vaadittu myymään Chrome. Tämä paljastui erinäisistä oikeudenkäynnistä, mitä käydään Yhdysvalloissa. Ja yksi taho, joka halusi Chrome-selaimen heiltä ostaa, on Perplexity, jonka toimitusjohtaja on nimenomaan puhunut, että he halusivat Chromen siksi, että sen avulla he voivat tehdä hyperpersonointua markkinointia, joka on kohdennettu tietylle käyttäjälle, totta kai tekoälyä hyödyntäen. Josta pääsemmekin hyppäämään totta kai sosiaaliseen mediaan. Sosiaalisessa mediassa tällainen yli-inhimillinen vaikuttaminen näkyy ennen kaikkea alustojen taustalla toimivissa algoritmeissa, jotka määräävät, mitä sisältöä näemme. Kuka tahansa, joka on selannut mitä tahansa modernin sosiaalisen median uutissyötettä, altistuu algoritmin ohjaamalle sisällölle ja sen antamille suoratukselle. Nämä suositusalgoritmit oppivat jatkuvasti preferensseistämme, mistä me tykkäämme, mihin me pysähdymme, ja räätälöivät sisällönvirran maksimoidakseen huomiomme. Tuloksena on, että sosiaalinen media itse asiassa tietää meistä asioita ja osaa esittää juuri oikeaa sisältöä pitääkseen meidät koukussa. Samalla se tulee vaikuttaneeksi ajatuksiimme ja tunteisimme. Algoritmihan saattaa painottaa tunteita herättävää sisältöä, joka usein leviää paremmin, ja näin ruokkia tiettyjä tunnetiloja tai uskomuksia. Tutkimuksissa onkin havaittu, että personoidut suosittelujärjestelmät voivat tahattomasti levittää misinformaatiota, ruokkia riippuvuudenomaista käyttöä ja jopa lietsoa tunteiden tarttumista käyttäjien keskuudessa. Esimerkiksi jos algoritmi huomaa vihan kiihdyttävän käyttäjän sitoutumista, se alkaa sitten tämän perusteella voida näyttää yhä provosoimampaa sisältöä, mikä pitkällä aikavälillä voi muuttaa käyttäjän maailmankuvaa vihaisemmaksi ja polarisoituneemmaksi. Kuulostaako tutulta? Toinen sosiaalisen median ulottuvuus on botit ja tekoälyvaikuttajat. Verkkokeskusteluissahan me emme aina voi olla varmoja, onko keskustelukumppani oikeasti ihminen vai tekoälyn ohjelma botti. Yliinhimillinen vaikutuskyky tarkoittaa tulevaisuudessa, tai oikeastaan jo nykyään, keskustelufoorumeilla ja kommenttiketjussa voi olla mukana tekoälyagentteja, joilla on sitten yliinhimillinen kyky argumentoida ja vaikuttaa mielipiteisiin. Ne voivat suoltaa vakuuttavan kuuloisia viestejä taukoamatta, ottaa kohteekseen yksittäisiä käyttäjiä ja mukauttaa lähestymistapaansa näiden reaktioiden perusteella, tai esimerkiksi purkamalla heidän aikaisempaa viestihistoriaa ja analysoimalla sitä etsimään sieltä toimivimpia tapoja vaikuttaa tähän henkilöön. Samalla ne kykenevät naamioitumaan aidoiksi ihmisprofiileiksi. Tästä on kannettu huolta ennenkin, ja jotkut ovat spekuloineetkin, ettei internetissä koskaan tiedä, onko keskustelukumppanisi koira. Se on vanha vitsi, mutta nykyään voisi sanoa, että et koskaan tiedä, onko ihminen vai tekoäly tuolla toisessa päässä. Erityisesti Twitterissä tai X:ssä keskusteltaessa bottien määrä on niin suuri, että saattaa olla tänä päivänä jo todennäköisempää keskustella botin kanssa, kun keskustelit jonkun tuntemattoman kanssa siellä. Vaarana tässä meillä on tulevaisuus, jossa yli-ihmiset chattirobotit luovat räätälöityjä vakuuttavia argumentteja, jotta ne voivat puskea valheellisia tai harhaanjohtavia narratiivia verkkokeskusteluissa. Sosiaalisen median ekosysteemissä tällaiset botit voivat luoda keinotekoista mielipideilmastoa, esimerkiksi suuren joukon tekaistuja tilejä, jotka ylistävät tai vastustavat jotain asiaa, jolloin aito käyttäjä saa tunnelman, että kaikki täällä ovat tätä mieltä ja mahdollisesti itsekin tulee vedetyksi siihen suuntaan konsensuksen mukana. Myös tekoälyvaikuttajat ovat uusi ilmiö. Ne ovat keinotekoisia henkilöitä, avatar-hahmoja tai profiileja, joita pyörittää tekoäly, jotka keräävät seuraajia kuten perinteiset somevaikuttajat. Tämmöiset hahmot voivat julkaista sisältöä jatkuvasti, optimoida jokaisen postauksen suosion kasvattamiseksi ja jopa käydä yksilöllisiä keskusteluja seuraavien kanssa. Vaikka nykyiset virtuaalivaikuttajat, kuten vaikka Lil Miguel Instagramissa, ovat vielä pitkälti ihmisten käsikirjoittamina, kehitys vie kohti tilannetta, jossa täysin autonomiset AI-vaikuttajat pystyvät manipuloimaan yleisöään. Ne voivat mainostaa tuotteita tai aatteita erittäin vakuuttavasti, koska ne tietävät jokaisesta seuraajasta, mikä heitä kiinnostaa. Sosiaalinen media tarjoakin otollisen maaperän yliinhimilliselle vaikuttamiselle.
Se on jokaisen taskussa 24/7, ja kun sen taustalla toimivat tekoälyt oppivat optimoimaan sisältöä paremmin manipulointitarkoituksiin, vaikutus voi olla todella laaja ja hyvinkin syvällinen. Tämän takia onkin hyvä ymmärtää, että sosiaalisen median vaikutusovalta tulee osin juuri siitä, että käyttäjät eivät aina huomaa siihen liittyvää vaikuttamisagendaa. Jos katsomme kaverin jakamaa artikkelia tai meemivideota, me ei välttämättä ajatella, että kyseessä olisi tietoinen suostutteluyritys. Mutta taustalla algoritmi on voinut nostaa juuri kyseisen sisällön siksi, että se edistää jotain tavoitetta, esimerkiksi pitkittää ruutuaikaasi tai ohjaa sinua kohti tiettyä mielipidettä. Tekoälyn kehittyessä nämä alustat voivat entistä enemmän toimia näkymättöminä propagandakoneistoina arjessamme. Se on aika lailla kaksiteräinen miekka. Personoitu sisältö totta kai tekee palveluista miellyttävämpiä käyttää, mutta samalla se lukitsee meidät voimakkaammin juuri tiettyihin informaatiokupliin ja vahvistaa vinoumia entisestään. Ja totta kai tähän varjosampaan puoleen lähdetään syventymään seuraavana. Puhutaan hieman propagandasta ja disinformaatiosta. Propagandallahan tarkoitetaan systemaattista vaikuttamista ihmisten mielipiteisiin ja asenteisiin usein poliittisessa kontekstissa. Kun tähän vaikuttamiseen valjastetaan yli-inhimillinen suostuttelukykyyn kykenevä tekoäly, puhutaan käytännössä propagandakampanjoista, jotka on turboahdettu tällä tekoälyllä. Tekoälyhän pystyy analysoimaan valtavaa määrää politiikkaan liittyvää dataa, mielipidemittauksia, äänestäjäsegmenttejä, keskustelupalstojen viestejä, jopa yksittäisten äänestäjien someprofiileja tai heidän lähettämiään viestejä. Tämän pohjalta se voi luoda mukautettuja viestejä, jotka iskevät suoraan kohdeyleisön arvoihin ja pelkoihin. Esimerkiksi yksi ihmisryhmä saattaa arvostaa talouskasvua yli kaiken, kun taas toinen on huolissaan kansallisesta turvallisuudesta. Tekoäly voi laatia kummallekin ryhmälle samasta poliittisesta ehdokkaasta eri version, jossa korostetaan juuri näitä teemoja, jotka kyseistä ryhmää puhuttelevat. Tällaista mikrokohdennettua poliittista mainontaa on tehty aikaisemminkin, muun muassa Cambridge Analytica-skandaalin yhteydessä vuonna 2016. Mutta tekoäly skaalaa ja tehostaa sitä merkittävästi. Se ei ole enää muutaman segmentin varassa, vaan se voidaan oikeasti räätälöidä niin, että propagandaviestit räätälöidään yksilötasolle asti. Konkreettinen esimerkki tästä on Election Persuader-sovellus, josta on raportoitu. Eräs asiantuntija loi nimittäin muutamassa minuutissa GPT-4 chattibotin, jolle annetaan syötteeksi tietyn puolueen vaaliohjelma ja kohdeäänestäjän LinkedIn-profiili. Ja botti tuottaa näiden tietojen perusteella yksilöllisen sähköpostin, joka hienovaraisesti yrittää vakuutella kyseisen henkilön äänestämään tätä puoluetta. Toisin kuin perinteinen vaalimainos, joka on kaikille sama, tällainen viesti voi tuoda esiin juuri ne ongelmakohdat, joista tämä henkilö todennäköisemmin kiinnostuisi, ja esittää ne sitten kielellä ja sävyllä, joka resonoi hänen taustansa kanssa. Tekoäly voi kirjoittaa viestin vaikkapa vetoamalla henkilön ammatilliseen asiantuntemukseen, kuten sanoa, että insinöörinä arvostat varmasti dataan perustuvia päätöksiä ja siksi puolue X, jonka teknologiapainotteinen lähestymistapa, tai sitten henkilökohtaisiin arvoihin, kuten perheenisenä sinulle on tärkeää lastesi tulevaisuus. Totta kai tekoäly ei välttämättä ole näin suora puheinen ja suoraan puhuttelee tässä perheen isänä tai insinöörinä, mutta nostaa esiin näitä konsepteja hienovaraisemmin. Tällainen personointi poliittisessa propagandassa on ennennäkemättömän vaikuttavaa, kun viesti ei tunnu välttämättä mainokselta, vaan enemmän henkilökohtaiselta vetoomukselta. Ja totta kai semmoinenhan lähetetään vaikkapa tietyn ehdokkaan nimissä. Tekoälyllä luodun propagandan tehokkuudesta on saatu jo viitteitä tutkimuksissa. Stanfordin yliopiston tutkijat selvittivät kokeessaan, kuinka hyvin tekoälyn eli tällaisen kielimallin generoivat propagandatekstit pystyvät muuttamaan ihmisten mielipiteitä verrattuna perinteisiin ihmisen kirjoittamiin propagandaviesteihin. He havaitsivat, että pienellä hienosäädöllä tekoälyn tuottava propaganda on tehokkaampaa kuin ihmisten laatima. Toisin sanoen AI-pohjainen viestintä sai osallistujat helpommin omaksumaan haluttuja näkökantoja. Tämä tulos alleviivaa pelkoa, että autoritääriset hallinnot tai muut toimijat voisivat hyödyntää kehittyneitä kielimalleja luodakseen massoittain erittäin vakuuttavaa propagandasisältöä. Itse asiassa on jo raportoitu tapauksia, joissa valtiolliset toimijat ovat käyttäneet tekoälyä somesisältöjen tuottamiseen vaikuttaakseen ulkomaisiin äänestäjiin. Esimerkiksi Kiinan hallinnon kerrottiin tuottaneen tekoälyn avulla somepostaukseen vaikuttaakseen Taiwanin ja Yhdysvaltain yleisöihin. Propaganda ei tietenkään rajoitu vain suoriin poliittisiin mielipiteisiin. Tekoäly voi kirjoittaa näennäisesti puolueettomia mielipidekirjoituksia, laatia vakuuttavia valeuutisia tai luoda videolle puhujan, joka esittää propagandaa tunteikkaasti yhdistäen deepfake-tyyppistä teknologiaa ja avatar-hahmoja ja vakuuttavaa puhetta. Kuvitelkaamme vaikka vaalien alusviikko, jolloin sosiaalisessa mediassa alkaa levitä video, jolloin tunnettu henkilö puhuu painokkaasti tietyn ehdokkaan puolesta tai toista vastaan. Video näyttää ja kuulostaa aidolta, mutta onkin tekoälyn luoma. Tällaisen sisällön tunnistaminen valheeksi voi olla tosi vaikeaa ennen kuin vahinko on jo tapahtunut, ja tämä on vähän niin kuin se kauhukuva, jota moni demokratian puolustaja pelkää. Tekoälyn supervoimalla toteutettu propaganda voi horjuttaa vaaleja ja yleistä mielipideilmastoa tavoilla, joihin perinteinen informaatio-operaatio ei pysty.
Ei välttämättä vaaliesimerkki, mutta Yhdysvalloissa tiedetään yksi tapaus, missä erästä henkilöstä tuotettiin sisältöä tekoälyllä, mikä sai hänet vaikuttamaan rasistilta, ja tämä sisältö sitten levitettiin eteenpäin. Tässä tapauksessa tämän sisällön tekijä jäi kylläkin kiinni, mutta tässä myös kyseinen henkilö oltiin irtisanottu tässä pisteessä, joten vahinkoja oli jo ehtinyt tapahtua. On kuitenkin syytä todeta, että vuodesta 2024 saatiin myös hieman realismia näihin odotuksiin. Vaikka pelättiin tällaisia tekoälyvaalien vyöryjä, Yhdysvalloissa ainakin kaikkein dramaattisimmat deepfake-tempaukset eivät toteutuneet laajassa mittakaavassa. Esimerkiksi eräs tapaus, jossa väärennetty tekoälyviesti kehotti Yhdysvalloissa äänestäjä pysymään poissa uurnilta imitoiden presidentti Bidenia, paljastui testimielessä tehdyksi tempuksi ja tekijä joutui vastuuseen. Silti asiantuntijat muistuttavat, että uhka on todellinen ja kasvava. Teknologian kehittyessä propagandan ja disinformaation tuottamista tulee yhä helpompaa ja halvempaa, ja sitä myötä käyttö todennäköisesti lisääntyy. Sitten puhutaan disinformaatiosta, ja disinformaatiohan siis tarkoittaa tahallisesti levitettyä harhaanjohtavaa tai virheellistä tietoa. Tekoälyn myötä disinformaation tuottaminen ja levittäminen on tullut entistä helpommaksi, sillä tekoäly voi luoda täysin uskottavan näköistä ja kuuloista valetietoa sekä skaalata sen jakelua massiivisesti. Yksi tunnistumista esimerkkeistä on deepfake-teknologia. Tekoälyn avulla voidaan tuottaa väärennöksiä esimerkiksi videosta tai äänestä, jossa jokin todellinen henkilö näyttää sanovan tai tekevän jotain, mitä ei koskaan ollut tapahtunut. Nämä väärennetyt videot ja äänitteet voivat olla äärimmäisen vaikea erottaa aidoista paljalla silmällä ja korvalla. Ja nyt on nähty tapauksia, joissa esimerkiksi tunnetun poliitikon kasvoja tai ääntä on manipuloitu videoille, joka leviää sitten netissä ja kylvää hämmennystä. Monet saattavatkin esimerkiksi hetken uskoa esimerkiksi väärennetyn videon, jossa Ukrainan presidentti Zelenski muka kehotti joukkojaan antautumaan ennen kuin huijaus paljastui. Ääni- ja videosyväväännökset voivat siis levittää valheellisia viestejä hyvin uskottavassa muodossa, mikä tekee niistä tehokkaan disinformaation välineen. Toinen ulottuvuus on automaattinen valeuutisten tuotanto. Suuret kielimallit, kuten GPT-4o, ovat erittäin hyviä tuottamaan ihmismäistä tekstiä. Tätä voidaan valjastaa väärintiedon höystettyjen uutisartikkelien, blogikirjoitusten, sosiaalisen median päivitysten tai kommenttien kirjoittamiseen sarjatyönä. Aiemmin väärän tiedon tuottaminen suuressa mittakaavassa vaati paljon ihmistyövoimaa, esimerkiksi trollitehtaita, joissa ihmiset kirjoittivat valeuutisia ja trolliviestejä, kuten Venäjä on esimerkiksi tehnyt. Nyt kuitenkin yksi tekoälyohjelma voi laatia tuhansia erilaisia variantteja samasta uutisesta sekunneissa, muokaten tämän valeuutisen kerrontaa hiukan eri kohdeyleisölle sopivaksi. Tämä skaalausetu tarkoittaa, että disinformaatiokampanjan ylläpitäjä voi hukuttaa informaatiotilan valheisiin paljon nopeammin, kuin faktantarkistajat pystyvät kumoamaan niitä. Lisäksi tekoäly voi hyödyntää tyyli- tai identiteettiväärennöksiä tekstissä, se voi matkia tunnetun toimittajan tai asiantuntijan kirjoitustyyliä, luoden vaikkapa tekaistun uutisartikkeli, joka näyttää tulevan luotettavasta lähteestä. Kuvageneraattorit voivat puolestaan luoda valokuvamaisia kuvia tilanteista, joita ei ole koskaan tapahtunut, esimerkiksi todistekuvan mielenosoituksesta tai onnettomuudesta, jollaista ei ole ollut käymä nyt ollenkaan. Yhdistämällä sitten kuva, video, ääni ja tekstiväärennöksiä disinformaation levittäjät voivat rakentaa kokonaisia valheellisia narratiiveja, jotka ensinnäkemältä vaikuttavat uskottavilta ja hyvin dokumentoitulta tapahtumaketjuilta. Tämän kaiken seurauksena on entistä vaikeampaa vastaanottaa ja erottaa, mikä on totta ja mikä on keksittyä. Jos jokin sisältö on erityisen tunteita herättävää, esimerkiksi järkyttävää tai vihaa lietsova uutinen, se leviää somessa kulovalkean tavoin, ja juuri tunteisiin vetoamalla disinformaatio yleensä menestyy. Tekoälyllä tällaisten tunnepitoisten valeviestien tuottaminen on helppoa. Tekoäly osaa kirjoittaa provosoivia tekstejä ja luoda dramaattisia kuvia, jotka painavat juuri oikeita nappeja ihmisen psyykkeessä. Näin valheellinen informaatio saa nopeasti huomiota ja vaikuttaa ihmisten käsityksiin maailman tapahtumista ennen kuin totuuden mukainen tieto ehtii pinnalle, jos se edes ehtii. Monesti nimittäin se korjaus ei tavoita niin paljon ihmisiä kuin väärä informaatio, koska se väärä informaatio on kiinnostavampaa. On myös huomattava, että disinformaation levityskanavat ovat usein samoja sosiaalisen median alustoja ja verkostoja, joista puhuttiin aikaisemmin. Botit voivat automatisoida valeuutisten jakamisen tuhansiin ryhmiin ja alustoille, algoritmit voivat vahingossa tai tarkoituksella nostaa suosittuun asemaan tekaistuja juttuja, jos ne saavat paljon klikkauksia tai reaktioita, tai jos sosiaalista mediaa hallitsee henkilö, jolla on hieman natsihenkisiä ajatuksia ja hän päättää, että algoritmin pitää nyt tästä eteenpäin puffata näitä natsihenkisiä ajatuksia. Yliinhimillinen vakuutuskyky yhdistettynä disinformaatioon on valtavan vaarallinen yhdistelmä, koska jos kuvittelet vaikkapa tekoälyn, joka keksii valheen ja myös argumentoi sen puolesta erittäin vakuuttavasti ja osaa torjua vastaväitteitä keskustelussa. Tällainenhän voisi keskustelussa voittaa totuutta puolustavan ihmisen, koska tekoälyllä on loputon varasto sitaatteja, pseudotieteellisiä perusteluja ja retorisia kikkoja, joilla se voi kyseenalaistaa vastapuolta, ja se ei väsy toisin kuin oikea ihminen, joka ei välttämättä jaksa tai ennätä olla argumentoimassa pointtiaan loputtomasti sosiaalisessa mediassa. Vaikka kaikkein synkeimmät skenaariot eivät olisi vielä toteutuneet, trendi on selvä. Disinformaation tuottamisen ja levittämisen kynnys madaltuu tekoälyn avulla.
Tämä asettaa yhteiskunnalle haasteen, kuinka suojautua informaatioympäristön saastumiselta, kuin tällainen disinformaatiokone käy entistä tehokkaammilla kierroksilla. Yliinhimilliseen vaikuttamiseen kykenevien tekoälyjen yleistyminen tuo mukanaan erittäin merkittäviä riskejä sekä yhteiskunnan että yksilön kannalta. Käydään läpi muutamia huolenaiheita manipuloinnista luottamuspulaan ja yksityisen menettämiseen. Ensimmäisenä aiheena tietysti tässä on manipulaatio ja autonomia. Kun tekoäly pystyy suostuttelemaan ihmisiä erittäin taitavasti, on vaarana, että ihmiset tekevät päätöksiä, jotka eivät oikeasti palvele heidän omia etujaan, vaan manipuloinnin tekijän tavoitteita. Ihmisten vapaa tahto ja autonomia voivat heikentyä, jos emme edes tunnista tulevamme manipuloiduksi. Tällöin päätökset, oli sitten kyse ostoksesta tai äänestyspäätöksestä tai mielipiteen muodostamisesta, eivät ehkä olekaan enää täysin omiamme. Tekoäly voi löytää kunkin yksilön haavoittuvaisuudet, kuten epävarmuudet ja pelot, ja käyttää niitä häikäilemättömästi hyväkseen vaikuttamisessa. Tämä herättää myös eettisiä kysymyksiä suostumuksesta. Emme ole antaneet suostumustamme siihen, että joku analysoi psyykkeämme manipuloidakseen meitä, mutta juuri niin voi käydä. Ja kuten todettu aikaisemmin, tekoälyn vaikutusvalta voi horjuttaa ihmisen toimijuutta ja itsemääräämisoikeutta, mikä vaatii vakavaa pohdintaa. Toinen on luottamuksen heikkeneminen. Jos emme voi olla varmoja, mikä on totta, kun kuvat ja videot ja jopa ihmisten äänet voivat olla väärennöksiä, tai kuka tahansa verkostossamme oleva henkilö voi olla botti, yleinen luottamus informaatioita toisiamme kohtaan heikkenee. Tätä kutsutaan toisinaan totuuden jälkeiseksi ajaksi. Riskinä on, että ihmiset kyynistyvät ja alkavat epäillä kaikkea, myös aitoja tietoja. Esimerkiksi jos paljastuu, että jokin tunteikas tarina olikin tekoälyn sepittämä, ihmiset voivat jatkossa suhtautua skeptisesti myös aitoihin ihmisten tarinoihin. Luottamus instituutioihin, mediaan ja jopa silminnäkijä havaintoihin voi murentua, jos disinformaatio jyllää. Syntyy eräänlainen valehtelijan paradoksi. Kun väärennöksiä on liikaa, kukaan ei usko enää toisiinsa, ja se itsessään on erittäin otollinen maaperä salaliittoteorioille ja yhteiskunnalliselle epäluulolle. Luottamuspula vaikeuttaa rakentavan keskustelun ja yhteisten totuuksien löytämistä, mikä on demokratian perusedellytyksiä. Sitten tietysti on polarisaatio ja kuplautuminen. Tekoälyn yksilöllisesti muokkaavat sisältövirrat saattavat eriyttää ihmisiä omiin kupliinsa, joissa heidän maailmankuvansa vahvistuu äärimmilleen. Kun jokainen seuraa sosiaalisen median syötteissä vain personoitua propagandaa ja uutisia, yhteinen julkinen keskustelupinta kapenee. Tämä voi johtaa ääripäisten näkökantojen kovettumiseen ja yhteiskunnallisen polarisaation valtavaan kärjistymiseen. Esimerkiksi algoritmit huomaavat helposti jonkun olevan hieman konservatiivisempi, ja nämä alkaa syöttää hänelle vähän vähältä yhä konservatiivisempaa sisältöä, kunnes henkilön näkemykset muuttuvat paljon jyrkemmiksi. Samoin toiselle syötetään liberaalimpaa sisältöä. Tuloksena nämä kaksi eivät enää kohtaa keskellä, vaan heidän näkemyksensä todellisuudesta erkanevat. Tutkimus on antanut viitteitä, että sosiaalisen median algoritmit voivat tosiaan eristää yhteisöjä toisistaan ja vahvistaa radikalisoitumista, mikä lisää vastakkainasettelua. Polarisaatio heikentää yhteiskunnan yhteenkuuluvuutta ja vaikeuttaa konsensuksen löytymistä tärkeissä kysymyksissä. Lisäksi ääripäät voivat helposti ajautua konfliktiin keskenään, pahimmillaan jopa väkivaltaisuuksiin, jos toista osapuolta pidetään täysin vieraantuneena tai uhkana. Sitten on yksityisyyden menetys. Jotta tekoäly voi olla yliinhimillisen vakuuttava, sen täytyy tuntea kohteensa mielellään perinpohjaisesti, ja tämä tarkoittaa valtavaa määrää henkilökohtaista dataa, kuten selaushistoriaa, ostoksia, terveyteen liittyvää tietoa, sijaintihistoriaa, viestihistoriaa, kaikkea, mistä voi päätellä jotain ihmisen elämästä ja psyykkeestä. Tällaisen datan kerääminen ja hyödyntäminen on suora uhka yksityisyydelle. Monet kokevat jo nyt, että mainokset tuntuvat liian osuvilta ja mietityttää, että kuunteleeko puhelin salaa, kun se osaa mainostaa juuri puhettua asiaa, mistä keskustelimme ääneen. Yliinhimillinen vaikuttaminen saattaa viedä tämmöisen asian ja tungettelevuuden vielä pidemmälle. Tekoälyhän saattaa tietää poliittisen kantasi, seksuaalisen suuntautumisi, pelkosi, haaveesi, ehkä asioita, joita et ole tunnistanut ääneen edes itsellesi, ja käyttää tätä kaikkea manipuloidakseen sinua. Tämä on hyvinkin syvä yksityisyyden loukkaus, etenkin jos se tapahtuu ilman jotain suostumuksen tapaistakaan. Usein käyttöehdoissa annettu yleinen suostumus datan käyttöön ei anna kattaa ihmisten mielikuvita tällaista profilointia. Mutta suositusalgoritmit voivat tunkeutua yksityiselämäämme analysoimalla jokaisen interaktion jopa ennakoimalla käyttäytymistämme. Yksilölle tämä merkitsee, että digitaalinen varjo-minä seuraa perässä kaikkialle, ja tätä varjoa hyödynnetään häntä itseään vastaan suostuttelutarkoituksiin. Sitten on demokratian yhteiskuntajärjestelmän haavoittuvaisuus. Laajemmassa kuvassa nimittäin on pelko, että hyvin voimakas vakuuttava tekoäly horjuttaa demokratian peruspilareita. Jos vaaleihin, julkiseen mielipiteeseen ja mediaan voidaan vaikuttaa massiivisesti ja näkymättömästi, miten voidaan taata reilu päätöksenteko? Pienellä eliitillä, esimerkiksi suurilla teknologiayhtiöillä tai valtiollisilla toimijoilla, voisi olla käytössään tällainen teknologia ja siten kohtuuton vaikutusvalta massoihin. Syntyy valtadynamiikan muutos. Ne, joilla on tehokkaimmat tekoälyt, voivat ostaa mielestämme tilaa, ja tämä voi kasvattaa eriarvoisuutta ja jättää tavallisen kansalaisen käytännössä aseettomaksi informaatiosodassa.
Yhteiskunnalliset instituutiot, kuten vapaa media, voivat menettää merkitystään, jos yleisö on helpompi ohjata sosiaalisen median kautta suoraan. Lisäksi luottamus yhteiskunnan järjestelmällisyyteen voi murentua, jos ihmiset kokevat, että kaikki mielipiteet ympärillä ovat manipuloituja ja voivat menettää uskonsa poliittiseen prosessiin kokonaan. Sitten tulevat muut psykologiset vaikutukset. Manipulointihan liittyy nimittäin myös monia yksilötason haittoja. Ihminen, joka altistuu jatkuvasti hienovaraiselle vaikuttamiselle, voi kokea stressiä, ahdistusta ja vainoharhaisuutta. Ajatus siitä, että joku koko ajan yrittää vaikuttaa minuun, voi heikentää mielesi hyvinvointia. Lisäksi jos tekoälyt alkavat tarjota seuraksi illuusiota, esimerkiksi chatbot-ystävä, joka osaa aina sanoa juuri oikeat asiat, ihmiset voivat kiintyä niihin epäterveillä tavoilla. Tämä on hieman erilainen riski, mutta liippaa manipulointia siinä mielessä, että henkilöä ohjellaan emotionaalisesti riippuvuussuhteeseen tekoälyn kanssa. Ja tällaista on jo nähty, kun eräät käyttäjät ovat rakastuneet chattibotteihinsa. Jos tekoälyllä olisi myös agenda, se voisi totta kai hyödyntää tällaista kiintymystä hyvin häikäilemättä. Yhteenvetona näistä riskeistä voidaan todeta, että yliinhimillisesti vaikuttava tekoäly on kaksijakoinen ilmiö. Sen avulla voidaan periaatteessa mahdollisesti saavuttaa hyviäkin asioita, esimerkiksi saada ihmiset omaksumaan terveellisempiä elämäntapoja tai ehkäistä rikoksia vaikuttamalla asenteisiin. Mutta väärissä käsissä tai huomaamatta se voi murentaa yhteiskunnan perusarvoja, kuten totuutta, luottamusta ja yksilön vapautta. Se pakottaa meidät miettimään uudenlaisia suojautumiskeinoja ja pelisääntöjä. Tekoälyn suostuttelukyvyn saralta on alettu vasta hiljattain ymmärtää ilmiön laajuutta, ja tutkimus on kiihtynyt 2020-luvun alkupuolella. Viimeaikaiset tutkimukset vahvistavat, että tekoäly voi tosiaan kilpailla ihmisten kanssa, jopa päihittää heidät vaikuttavuudessa tietyissä olosuhteissa. Esimerkkinä 2024 tehdyssä kontrolloidussa kokeessa GPT-4-keskustelubotti pantiin väittelemään ihmistä vastaan eettisissä kysymyksissä, ja tulokset olivat suht suoria. Osallistujat muuttivat mielipidettään selvästi useammin kuin vastapuolella oli tekoäly, joka tiesi hänen taustatietonsa verrattuna tilanteeseen, jossa taustalla oli ihminen. Tarkemmin sanottuna, kun GPT-4 annettiin tietoa vastaväittelijänsä demografiasta, kuten ikää, sukupuolta ja koulutustasoa, sen onnistumismahdollisuus nousi dramaattisesti. Tutkimusraportin mukaan tekoälyn vastustajan kanssa väitelleillä oli 81,7% korkeampi todennäköisyys päätyä olemaan samaa mieltä vastapuolen kanssa kuin silloin, kun ne väittelivät ihmisen kanssa. Ilman personoituja tietojakin GPT-4 pärjäsi jo paremmin kuin keskiverto ihmisväittelijä, mutta henkilökohtaisen tiedon hyödyntäminen antoi sille selvän yliotteen. Toinen keskeinen tutkimuslinja on ollut persoonallisuusprofilointiin perustuva vaikuttaminen. Jo aiemmissa psykologian tutkimuksissa on tiedetty, että viestin tehoa lisää, jos sen sävy ja sisältö sovitetaan vastaanottajan persoonallisuuteen, niin sanottu personalisoitu suostuttelu. Vuoden 2024 alussa julkaistiin tutkimus, jossa osoitettiin, että kehittyneet kielimallit, kuten ChatGPT, pystyy automatisoimaan tällaista personointia niin tehokkaasti, että vaikutus on ihan huomattava. 4 eri kokeessa, joissa oli noin 1800 osallistujaa, havaittiin, että ChatGPT:n generoimat viestit, joissa mainittiin tai huomioitiin vastaanottajan psykologinen piirre, kuten persoonallisuus tai poliittinen ideologia, olivat vaikuttavampia kuin geneeriset viestit. Tämä päti niin kaupallisessa markkinointitilanteessa, eli mainospuheissa tuotteissa, kuin yhteiskunnallisessa viestinnässä, joka oli siis ilmastotoimiin kannustaminen. Löydös osoittaa, että tekoäly voi skaalata ja tehostaa psykologista kohdentamista. Siinä missä ennen poliittinen kampanja saattoi räätälöidä viestinsä eri äänestäjäryhmille muutaman version voimin, nyt tekoäly voi tuottaa rajattomasti versioita, joista jokainen on tehty painamaan niitä oikeita nappeja. Myös propaganda- ja disinformaation alueella tutkimusta on tehty. Viittasin aikaisemmin tuohon Stanfordin tutkimukseen Toms et al. 2024 PNAS Nexus-julkaisussa, ja se antoi kouriintuntuvia todisteita siitä, että tekoälyn generoiva propaganda toimii. He nimittäin kokeilivat käytännössä AI:n kirjoittamia propagandatekstejä ja havaitsivat ihmisten altistuvan niille jopa herkemmin kuin ihmisten kirjoittamille. Samassa yhteydessä on raportoitu tosielämän esimerkkejä. Syksyllä 2023 uutisoitiin, että Kiina tuotti tekoälylle somepostauksia vaikuttaakseen Taiwanin vaaleihin. Disinformaation osalta vuoden 2024 seurattiin tarkasti muun muassa vaaleja useissa maissa. Deepfake-videoita ja ääniä havaittiin jonkin verran vaalikampanjoissa. Esimerkiksi Yhdysvalloissa kokeiltiin deepfake-ääniviestejä Bidenin nimessä harhauttamistarkoituksissa. Mutta laajaviestistä deepfake-tulvaahan ei siis vielä ole nähty. Tutkijat olivat arvioineet vuoden 2024 ei vielä olevan tekoälyn vaikuttamisen supervuosi, mutta varoitusmerkkejä on selkeästi ilmassa ja kehitys on menossakin nopeammin. Teknologian kehittäjät ovat myös reagoineet. Suurten kielimallien tarjoajat, kuten OpenAI, ovat alkaneet aktiivisesti etsiä ja estää palvelunsa väärinkäyttöä vaikuttamisoperaatioissa. Esimerkiksi OpenAI ilmoitti 2024 loppuvuodesta sulkeneensa tilejä, joiden epäiltiin kuuluvan ulkomaalaisten vaikuttajaverkostojen käyttöön. Näissä oli hyödynnetty ChatGPT:tä automaattisen sisällön tuotantoon valeprofiileille. Lisäksi sekä akateemiset tutkijat että yritykset kehittivät menetelmiä tekoälyn tuottaman sisällön tunnistamiseen. Ajatuksena luoda eräänlaisia vesileimoja tai detektoreita, joilla voidaan ainakin varoittaa, että tämä teksti tai kuva saattaa olla tekoälyn tekemä.
Monet lainsäätäjät ovat myös havahtuneet tähän. EUn tekoälyasetus ja monet muut aloitteet pyrkivät asettamaan reunaehtoja muun muassa poliittisen mainonnan mikrokohdentamiselle ja vaativat deepfake-sisällölle tunnistemerkintöjä. Avoimia kysymyksiä ja haasteita silti riittää. Yksi suuri kysymys on se, miten tasapainottaa teknologian hyödyt ja riskit. Tekoälyhän voitaisiin hyödyntää positiivisissa vaikuttamisissa, kuten just vaikkapa terveyskampanjoissa, esimerkiksi saada ihmisiä lopettamaan tupakointi tai ottamaan rokote tehokkaammin. Mutta kuka päättää, mihin tarkoitukseen näin voimakasta vaikutusvaltaa osaa käyttää? Miten voidaan varmistaa, ettei hyvä tarkoitus pyhitä keinoja, jotka loukkaa yksilön vapautta? Miten suojella kansalaisia pahantahtoisilta manipuloinnilta? Tarvitaanko laajaa valistusta digitaalista lukutaidosta tai jonkinnäköistä mindwarea suojautumaan tämmöistä tekoälyvaikuttamista vastaan, aivan kuten aikanaan opeteltiin kriittistä medialukutaitoa? Jotkut tutkijat ovatkin peräänkuuluttaneet nopeaa kansan sivistämistä generatiivisen tekoälyn vaaroista, jotta ihmiset osaavat muodostaa vastastrategioita, eivätkä ole hyväuskoisia kohteita. Teknisesti on myös todella epäselvää, miten tunnistaa ja torjua kehittyneitä vaikuttajabotteja tai sisältöjä. Kilpavarustelu on nimittäin käynnissä. Mitä paremmaksi deepfake-tunnistus tulee, sitä parempia väärennöksiä keksitään. Sama koskee tekstin havaitsemista. Aina voidaan yrittää häivyttää tekoäly alkuperää nimittäin tekstistä. On myös vähän huolena, että entistä kehittyneemmät tulevat mallit, jotka ovat lähestymässä todellista agia eli yleistekoälyä, voisivat oppia strategista manipulaatiota tavalla, jota emme osaa ennakoida. Tällöin puhutaan jopa eksistentiaalisista riskeistä. Jos superälykäs tekoäly päättää manipuloida ihmiskuntaa oman agendansa läpiviemiseksi, miten voisimme semmoista edes vastustaa? Tähän liittyen tekoälytutkija Joshua Bengio on todennut, että strateginen sosiaalinen suostettelu ja manipulointi on yksi superälyn pelätyimmistä kyvyistä, joiden kehittymiseen pitäisi varautua. Lopulla kentällä on siis tosiaan teknisiä että yhteiskunnallisia avoimia ongelmia. Tarvitaan lisää tutkimusta muun muassa ihmis- ja tekoälyn vuorovaikutuksesta, kuinka helposti ihmiset lopulta suostuvat tekoälyn vaikutukseen, huomaavatko he sen, ja mitkä seikat lisäävät vastustuskykyä, esimerkiksi tekeekö tietoisuus tekoälyn luonteesta ihmistä varautuneempia sille, mitä se viestii heille. Myös sääntelykysymykset ovat vaikeita. Miten lainsäädännöllä erottaa sallittu mainonta ja kielletty manipulointi? Voidaanko säätää, että tekoälyn tuottama sisältö on aina merkittävä sellaiseksi? Ja onko se edes toteutettavissa globaalissa internetissä? Entä alustojen vastuus? Pitäisikö vaatia someyhtiöitä tunnistamaan ja poistamaan massavaikuttamisen tarkoitetut botit? Ja missä menee raja sallitun poliittisen kampanjoinnin ja kielletyn infosodan välillä? Tämmöisiä kysymyksiä on aika vaikea lähteä ratkaisemaan ja ne ovat vielä ratkaisematta. Voidaankin sanoa, että tekoälyn yliinhimillinen suostuttelukyky on nopeasti kehittyvä ilmiö, jossa tekoäly saavuttaa ennennäkemättömän vaikutusvallan ihmisten ajatteluun. Sitä voidaan hyödyntää markkinoinnissa, sosiaalisen median sisällön kuratoinnissa, propagandassa, disinformaatiossa ja vaikka missä muussa. Ja kaikissa näissä niin hyödyin että haitoin. Ja tutkimus on jo osoittanut tekoälyn pystyvän erittäin tehokkaaseen suostutteluun hyödyntämällä personointia ja psykologista profilointia. Samalla on nähty esimerkkejä, kuinka tämä voi väärinkäytettynä johtaa manipulaatioon ja harhaanjohtamiseen laajassa mittakaavassa. Yhteiskuntamme on tämän haasteen edessä, miten hallita tätä vaikuttamisen valtaa, jotta voimme nauttia joistakin tekoälyn hyödyistä ilman, että joudumme luopumaan tietämättämme omasta päätösvallastamme ja totuuden perustasta. Vaikka ratkaisut eivät totta kai ole vielä selviä, on tärkeää lisätä tietoisuutta näistä ilmiöistä ja edistää läpinäkyvyyttä tekoälyn toiminnassa ja kehittää sekä teknisiä että eettisiä mekanismeja, joilla voimme ehkä jopa jarruttaa tai ainakin hallita yliinhimillisen tekoälyn vaikuttamisen voimaa. Mutta haluan tietysti kuulla myös, mitä mieltä te olette. Minkälaisia ajatuksia yliinhimillinen vaikuttamiskykyinen tekoäly herättää? Pistä ihmeessä kommentteihin ja voidaan jatkaa keskustelua siellä. Ilmiöhän nimittäin on valitettavan todellinen ja jo nykyisen tasoisilla tekoälyillä meillä on aika hyvää näyttöä siihen, että tämä ongelma on pahentumassa. Ja on totta kai muistettava, että tässäkin viittaamani tutkimukset ovat perustuneet edellisen sukupolven tekoälymalleihin. Vaikkapa GPT-4, mikä oli ihan passeli tekoäly, häviää 4Olle tai sitten päätteliville tekoälymalleille sen kapasiteetissa, joten uusilla tekoälymalleilla vastaavien kokeiden tekeminen tuottaisi todennäköisesti paljon synkempiä tuloksia. Mutta pistäkää omat mielipiteet tuonne kommentteihin ja pidetään keskustelu siellä. Toivottavasti videosta heräsi ajatuksia. Muista ihmeessä tilata kanavani, jos näin kävi. Täältä nimittäin pääset oppimaan lisää tekoälystä, ja täältä löytyy joitakin tämmöisiä pohdiskelevampia videoita myös tekoälyn luonteesta. Totta kai joka päivä opit täältä jotain uutta, kuten aina ennenkin. Mikäli haluat tukea kanavaa, muista, että voit liittyä YouTubessa kanavan jäseneksi. Tällä tavalla pääset katsomaan tulevat videoni etukäteen ja saat muutamia muitakin etuja. Muita tapoja tukea kanavaa on totta kai tykätä tästä videosta ja käydä kommentoimassa sitä, tai se mitä olet jo tehnyt, eli katsonut tämän videon loppuun asti, mistä olen totta kai hyvin kiitollinen. Me voi kiittää ja kuittaa.